tuota todellakaan Tapio Pitkänen ei varmasti tehnyt Aappaskoneella, mutta nyt huomasitte miten hieno tuo parkki on tuossa. Eagles numero 2 Tapio Pitkänen siinä lensi. Todennäköisesti laskuu nyt kentän vasemmalta reunalta. Varmasti tulee tervehtivää myöskin siihen, jos haluat häntä moikata, niin kysäskää ihmeesti millaista on lentää. Päätöskoneen verrattuna tuohon isoon matkustajakoneeseen, mitä hän työkseen lentää. Varmasti kertoo mielellään. Koko aktiivisuus hyvin helposti lähtee ihan tuossa Samuviken koneiden perästä tulee niin moottorista maassa näytös, niin tuossa Samuja, mitä koneet käyttävät. Ihan vaan tehdä sen näytöksen teille mielenkiintoisemman, että näette koneen liikkeet myös ja lentäjät pyörättävät aina koneita tervehtiäkseen ja pyörättävät yleensä Samujakin vähän sitten enemmän. Täysin turvallisesti hengittää myös sitä